No niin, nyt ollaan täällä Vihtijoella itse asiassa. Tää laskee tuohon Hiidenveteen vieressä. Ja täällä on hieno homma nähdä taas, että on tämmöisellä muutoksella, että tässä on tehty luonnonmukainen kalatie tähän ympärille. Ja nyt tässä pääsee taimen nousemaan Hiidenvedestä ja saadaan poikastuotantoa lisääntyä. Ja tässä on miehet, jotka on tämän takana, että alueen isäntä ja sitten on meillä Hiidenvesihankkeen. Miten tämä on ollut, mistä tämä lähti liikkeelle, miksi tämä päästiin kiinni tähän? Ihan vaan sen takia, että jotain pitää tehdä, että saadaan kalakannat ylös ja ympäristöä paremmaksi ja muuten viihtyisemmäksi jokia. Mm. Joo, no miten te löysitte toisen? Meillä on Hiidenveden kunnostushanke on tehnyt tällä alueella paljon niin veden laadun parantamiseksi ulkoista kuormituksesta pyritty vähentämään. Mm. Ja meillä on myös sitten meillä on tämmöinen Karjainjoen vesistövisio, mikä meidän yhdistys on luonut. Ja siinä pyritään sitten tätä koko Karjainjoen vesistöalueella saamaan tätä vaelluskalakantoja elvytettyä. Ja sillä tavalla me ollaan myös tehty paljon virtavesikunnostuksia niin virtavesihoitoyhdistyksen kanssa yhteistyössä. Kyllä. Ja tämä on tietysti osa kokonaisuutta tässä oikeastaan koko Länsi-Uudellamaalla, että Lohjanjärven, Hiidenveden ja sitten Mustionjokea pitkin Suomenlahteen. Ja meidän tavoite on se, että nyt kun on tällä kaudella kaksi alintapatoa saatu auki myöskin hallituksen kärkihankerahoilla, niin tehdään Mustionjoesta Lohijoki, että täällä sitten 5 vuoden päästä voisi lohi nousta näistä luonnonmukaisista kalateista yli tuonne Kutemaan. Ja tämmöisillä aika pienillä jutuilla saadaan pidetty huolta siitä, että Suomi on hyvä paikka myöskin tämän lähiympäristön virkistyksen kannalta, että tällaista lisää.